ja urheilutoimittajien liitto valitsi vuoden rugbyn pelaajaksi, eli taitava pelaaja on. Ja peli lähtee käyntiin Suomen potkulla. Laidasta Pilvidal lähtee chaseaamaan kovaa kyytiä ja sieltä tuplana napataan latvialainen kiinni heti kättelyssä. Suomelta tuttuun tapaan kova paine. Latvia vähän joutuu siinä syötön tarkkuudessa antamaan periksi, mutta laidasta löytyy tilaa. Kyllä. Suomi kuitenkin kurinalaisesti saa pidettyä latvialaiset kurissa. Joo, Suomi kyllä nopeasti saa tuon puolustuslinjan asetettua. Nyt sitten annetaan kovaa painetta. Ollaan ehkä huomattu se, että Latvialla lähtee pallot tippumaan, jos se kovasti painetta saa. Ja sieltä sitten Ida Härkud käy ottamassa hyvän taklauksen. Ja sitten Suomi lähtee painetta. Nyt kuitenkin Latvia kääntyy toiseen laitaan ja pääsee sieltä läpi juoksemaan. Nyt on chase päällä Suomella, mutta hyvin kahdella pelaajalla Suomi jopa jahtaa. Mutta nyt on rikkonainen vielä tuo Suomen puolustuslinjaa, sieltä Latvia saa kannettua. Ja sitten Latvia lähtee tänne puolelle, tähän laitaan. Antavat vielä offloadin. Onko tukipelaamista? Suomi kyllä sinnikkäästi puolustaa tällä hetkellä. Ja nyt sitten harha syöttö ja Suomi sen sieltä nappaa. Latvialta nokoon, eli pallo tipahtaa eteenpäin ja Suomi saa jatkaa scrum-aloituksella. Scrumissa 3 pelaajaa per joukkue menee työntämään toisiaan vastaan ja pallo syötetään sinne tunneliin ja se koitetaan sieltä sitten omien jalkojen takaa saada ulos tulemaan. Sieltä laidasta Kaisa Kemppinen on irti ja nyt pitäisi laittaa kaasu täysille ja päästä ohi latvialaisista. Siinä on kova chase ja saadaan taklattua. Ja paitsi josta latvialainen valitettavasti tulee ottamaan pallon ja Suomi saa jatkaa nopealla täpillä. Siitä Lilli Tikkanen nopeasti täppää ja lähtee kohti try-viivaa. Nyt latvialainen taklaa. Täältä meillä vähän heikko näkyvyys selostamosta, mutta Suomella edelleen pallo ja nyt toisessa laidassa on tilaa ja siellä Mira Saarikoski jakaa pallon laitaan Kiira Kupiaselle, joka pääsee livahtamaan laidasta ja käy tryykkaamassa vapaasti keskelle. Sieltä hyvä reagointi Suomelta vaikeaan tilanteeseen. Joo, tässä oli selkeästi nyt Suomen puoliskolla vähän semmoista rikkonaista peliä, eli Latvialla kun ei ole se struktuuri niin kunnossa, niin tuntuu, että Suomenkin on hankala sitten oma peli saada semmoiseksi rauhalliseksi ja järjestelmälliseksi. Joo, se on joskus hassua, että jos on niinku iso tasoero joukkueiden välillä, niin myös sen paremman joukkueen peli lähtee muuttuu rikkonaiseksi johtuen siitä, että se vastustajan peli on semmoista ei niin järjestelmällistä. Mutta tärkeää nyt, että Suomella pitää päänsä ja tässä nähtiin, että kun lähdettiin toteuttamaan sinne kädet sinne laitaan, niin sieltä sitten se tila löytyi. Tosiaan tuossa laidassa oli kyllä hieno chase Latvian pelaajalta, mutta et siinä tosiaan tämmöinen iso virhe, että lähdettiin sitten palloa nappaamaan paitsiolinjasta. Ja Suomen potkulla jatketaan. Pilvidal taas siellä ensimmäisenä pallon luona, mutta harmillisesti pomppaa nyt ohi pilvistä ja Latvia saa pelastettua pallon siitä. Ja harhasyöttö Latvialta, nyt kova paine pitäisi antaa sinne Latvian hyökkäykselle. Ja nyt Suomi antaa kovaa painetta Latvialle ja nyt pallo karkailee, käykö siinä vaaralliseen paikkaan, siellä on pallo päätyy. Omalla try-linjalla, nyt Latvian pitäisi nopeasti päästä pois tuolta alueelta. Suomella on hyvät asemat siihen nähden. Sieltä metriltä Latvia pääsee karkaamaan. Nyt pallo pomppii laidasta yli. Fiksu päätös sinänsä, niin paljon painetta oli tuolla. Ja nyt sitten Suomen lainautilla jatketaan. Eli tällä potkulla Latvia pääsi purkaa vähän sitä painetta sieltä omalta alueelta pois. Eli vaikka Suomi saa pallon hallintaan, niin päästiin vähän kauemmas tuolta try-linjan tuntumasta. Tosiaan se vaara on, että jos siellä omalla try-alueella pelaa ja tiputtaa pallon, niin riittää, että vastustaja painaa vaan sen pallon maahan, niin he saa siitä tryn.
Suomi pelaa tonne takapelaajalle. Tää olikin, tätä ei ole aiemmin nähty tässä tämän päivän aikana. Ensimmäinen hyvä strategia, siihen ei selkeästi Latvia ollut valmis. Mutta Latvia tyypilliseen tapaan todella aggressiivisesti puolustaa. Ei anna senttiäkään periksi. Siitä Iida Härkud lähtee tanssahtelemaan, törmää kuitenkin Latvian pelaajaan. Tuki, onko ajoissa paikalla? Eli siellä taklaaja ei lähtenyt pois taklauksen jälkeen ja Mira Saarikoski ottaa nopean penaltin, mutta ei löydä sieltä syöttölinjaa. Joutuu rakkiin. Ja jälleen Iida siinä lähtee steppailemaan. Kuitenkin Latvian pelaaja pysyy mukana, Kiira Kupiainen siellä ja nyt Latvia onnistuneesti nappaa nilkasta kiinni ja saa kaadettua Suomen pelaajan, mutta edelleen hallinta Suomella. Kyllä. Nyt pallo tippui taaksepäin, joten pallo jatkuu Suomella, ei ollut Nokooni tuossa. Suomi nyt ehkä vähän hermostuneelta vaikuttaa tässä vaiheessa, mutta sieltä Lilli Tikkanen ottaa pallon kainaloon ja lähtee kohti try-linjaa ja sieltä tulee pisteet. Tilanne 12-0. Suomella on paljon nälkäisiä pelaajia, eli esimerkiksi just Iida Hergård on semmoinen, joka mielellään lähtee kyllä pienistäkin aukoista hyökkäämään, jos siltä näyttää, että Latvia on selkeästi nyt lukenut tämän ja pitää hyvin tiukasti tuon keskialueen kiinni, mutta kovaa juoksujalkaa löytyy Suomelta ja laidat on auki, niin sieltä nopeat pelaajat pääsevät sitten livahtamaan. Joo, teknisesti täytyy sanoa, että Latvian niin kuin esimerkiksi taklaukset on erittäin hyviä, mutta että heistä näkyy tämä kokemattomuus sillä lailla, että tulee tuommoisia huolimattomuusvirheitä tai ehkä semmoista, ettei tosiaan peli ole ihan niin järjestelmällistä, niin Suomi pääsee niistä rokottaan, että varsinkin tämmöiset kokeneet pelaajat, niin he kyllä osaa sitten katsoa, että missä se tila on ja mihin se pallo kannattaa liikuttaa. Siellä Latvian pelaajalla on jotain palautetta tuomarille. Käydään pieni keskustelu ennen kuin peli pääsee jatkamaan. Suomi teki vaihtoja tässä vaiheessa. Sinne kentälle tuli Essi Kara. Potential offside. Let's keep eyes open. Okay. Siellä tuomarit keskusteli siitä, että katsotaan niitä paitsioita vähän tarkemmin. Eli Latvia on huolissaan siitä, että Suomi on paitsiossa. Hyvä pallon nappaus siitä. Sitten Latvia valitettavasti syöttö ei mene perille asti. Peli jatkuu, mutta tästä Nokoonista johtuen. Sitten Suomen scrum-aloitus sieltä laidasta. Ja sitten tämä ensimmäinen erä päättyy Suomella. Hyvä johtoasema. Mutta niin kuin tässä aikaisemmin ollaan sanottu, niin seiskapeleissä niin tuommoinen yksi erä, niin se on aika paljon kuitenkin se 7 minuuttia aikaa tehdä pisteitä. Nyt tässä ensimmäisellä puoliajalla tuntuu, että Suomi ei oikein päässyt ihan omaan peliin kunnolla kiinni, eli kun Latvia tosi kovaa prässää siellä puolustuksessa, niin ei jää hirveästi aikaa rakentaa sitä omaa peliä, että todennäköisesti nyt sitten toiselle puoliajalle jonkinnäköisiä muokkauksia siihen hyökkäykseen tehdään, kun tiedetään, että Latvia tulee kovaa vastaan sieltä. Latvia varmasti lähtee tästä nyt sitten, pyrkii korjaamaan niitä virheitä. Niin kuin huomattu, niin aikaisemmin tänään he on peliään parantaneet, mutta täytyy kyllä sanoa, että Suomen joukkue on varsin terävä tällä hetkellä. Että huolimatta niistä virheistä, niin pystytään edelleen kuitenkin toteuttamaan sitä pelikirjaa. Joo, ja Latvia on enemmän ongelmissa nyt omien syöttöjensä kanssa. Että aiemmin päivällä on nähty, että syötöt napsuu, mutta nyt on enemmän tullut niitä eteenpäin pudotuksia. Eli Suomen kova puolustuspaine myös puree sitten heihin. Ja siinä näyttää, että pelaajat valmistautuu palaamaan kentälle. Eli tämä lyhyt tauko on ohi.
Your captain. All right. And you ready? Points for Finland. Player number 10. En tarvi. Number 12. Please, the ball. Saamassa. Point ball. Joo, Elisakin taitaa myös olla noita Oulun kasvattajaa, että sieltä kauempaa pohjoisesta tulee. Ja on sitten kuitenkin sen verran innostunut, että on lähtenyt mukaan näihin maajoukkuehommiin. Ja tosiaan yksi niistä pelaajista, joka joutuu sitten tämmöisiä pitempiä välimatkoja kulkemaan päästäkseen. Ja sieltä sitten line-out onnistunut Suomelta. Ja Suomi lähtee aggressiivisesti hyökkäämään. Nyt oli ehkä vähän harha syöttö. Ja Latvia saa siitä pallon napattua. Lähtevät nopeasti jakamaan laitaan. Upea chase oli Sofia Lallilta, sai siinä hidastettua Latvian peliä. Äsken oli vähän teknisiä häiriöitä meillä, eli tuossa Suomen train jälkeen Kiira Kupiainen otettiin ulos kentältä ja Elisa Korhonen, ei toki karjalainen, vaan Elisa Korhonen on nyt nostettu ensimmäistä kertaa ykkösjoukkueen mukaan tässä turnauksessa. Siellä ikävästi Essi Karalta pallo karkaa kontaktissa, joten Latvia pallo, mutta nyt on rakissa sekoilua, mutta kuitenkin penalti siitä Suomelle tulee. Kuitenkin Suomen pelaaja siihen sillä lailla jäänyt tielle, että Vette joutaa peli keskeyttämään, että ei voida tuosta jatkaa, kun pelaaja käytännössä suoraan pallon kohdalla polvellaan on. Latvia ottaa vaihdon tässä välissä ja Suomelle myös Venla Anttila sisään numerolla 8. Tilanne tällä hetkellä 19-0 Suomen hyväksi, eli hyvät asemat on Suomella tällä hetkellä. Joo, ja sieltä nyt hetki odotellaan, että Suomen pelaaja pääsee kentältä poistumaan. Mira Saarikoski siellä saanut jonkun tällin ja joutuu poistumaan kentältä. Ja sitten peli jatkuu. Latvia potkaisee pallon yli. Siitä muutaman metrin saivat lisätilaa. Ja lähtevät varmaankin jonkinlaista kuviota toteuttamaan, kunhan vaan ensin tämä line-out onnistuu. Eli tässä taas tilanne, jossa penaltipotku potkaistaan yli, niin saadaan itse jatkaa sille line-outilla. Ja se oli kyllä rauhallinen, hyvä line-outti. Nyt lähtee Latvian pelaaja kantamaan palloa. Suomi kuitenkin hyvin puolustaa. Latvia saa edelleen pallon pidettyä vähän, vaikka äsken vähän pomppi siellä ikävästi pelaajien välissä.
Suomi haastaa rakkia aggressiivisesti. Latvia saa kuitenkin pidettyä. Jälleen kerran lähtevät tänne laitaan jakamaan. Heidi Henneseltä upea luku tohon ja pääsi taklaamaan keskikentällä, ettei pallo päässyt yhtään enempää laitaa kohti. Heidi Hennesi myös yksi hyvin kokeneista pelaajista, jolla paljon on taitoa ja kokemusta. Nyt saa Latvia ajattua laitaan. High tackle! Siinä Elisa Korhonen hieman liian korkeana menee taklaamaan ja tuomari antaa sitten penaltipotkun Latvian hyväksi. Eli tosiaan pitää pyrkiä menemään hartialla sinne vastustajan hartialinjan alle. Ja sieltä Latvia jälleen kerran potkaisee pallon ulos, jotta saavat sen lineoutin siitä. Joo, heillä on selkeä strategia tässä, että on itse varmoja tuossa lineoutissa ja haluaa sitten nuo penaltit käyttää siihen, että saa lisämetrejä ja luottaa, että lineoutista saadaan pallo itselle. Ja vahvaltahan se näyttää. Kyllä, ja sitten lähdetään palloa jakamaan tuonne laitaan. Pysyy käsissä. Ja vielä viimeiselle, mutta siellä sitten pallo karkaa. Suomen aggressiivinen puolustus. It's a knock-on. Lisää painetta, mutta Latvialta pallo putoaa eteenpäin ja Suomi saa sitten scrum-aloituksen tästä. Heidi Hennesi otetaan kentältä pois, eli Kiira Kupiainen ollut todennäköisesti jossain huoltotoimenpiteissä äskettäin ja Heidi Hennesi sitten häntä korvaamassa kentällä. joo, Suomen scrumilla jatketaan. Peliaikaa ei enää monta minuuttia ole jäljellä. Set! Eli todennäköisesti vaikuttaa, että Suomi tästä voiton itselleen saa. Mutta Latvia todennäköisesti kuitenkin haluaa saada jonkunlaiset pisteet ennen sitä. Pallon varastus onnistuu Latvialta sieltä rakista. Nyt tulee Latvialta eteenpäin syöttö, eli palataan takas taaksepäin. Linjatuomari näki, että syöttö hieman lipsahti. Joo, tällä hetkellä vähän joukkueelle tyypillinen tällainen viime hetken käsittelyvirhe, että ensin on hyviä onnistuneita vaiheita, mutta sitten joko syötään eteenpäin tai pallo tippuu siellä. Siinä laidassa aina paine kasvaa, eli se on vähän niin kuin se ratkaisijan paikka, sit kun se saadaan sinne laitaan se pallo, niin siinä kun paineet kasvaa, niin käsittelyvirheiden vaara myös kasvaa. Tässä on tilanne semmoinen, että jos Suomi voittaa tämän pelin, niin Suomi voittaa myös koko tämän osakilpailun ja itse asiassa koko Nordic Cupin, mikä olisi todella hieno juttu suomalaisen rugbyn kannalta. Suomi jakaa tänne laitaan, Essi Kara vie sisään. Siitä vielä antaa offloadin Sofia Lallille, joka vahvasti kantaa, mutta Latvia saa vietyä hänet ulos. Ja siihen päättyy peli. Suomi voittaa tämän päivän turnauksen ja näin ollen myös koko Nordic Cupin. Eli loppulukemat tässä pelissä